No niin, arvoisat katsojat. Tänään meillä on taas pitääkö tuohon etsi se parempi? Ei tuo kyllä pysyä. Perkele. Mikä käy? No katsokas. Täällä on joku akkuankka. En tiedä, mutta mikä. Mutta. No, no nyt se näkyy kaikille. Suomen. Missä kaukosärin on taas? Tuolla. Oho. Se meni väärin.
No niin, tervetuloa Italia vastaan Suomikin. Suomi jääkiekko peliin. Suomi aloittaa hyvin vahvasti tämän maan. Ja ensimmäinen tappelu siitä. Korpikoski rupeaa tappelemaan sen ensin. Ai, siinä Lauri Korpikoski lähti heti pois pelistä, kun on edes erä aloitettu. Heti aloituksen jälkeen. Siitä rupeaa. Onko se Italia, joka rupesi? Alberto Kika. Heti ees. No niin, siellä Suomi teki taas hyvin aloituksen. Siellä. Ei ihan. Ai. Ja se Suomella ensimmäinen jo jäähy. Tai mikä tämä nyt onkaan. On kyllä hienoa. Legendaarista. Suomen pitkä kiekko. Ja sieltä tuleeko tappelu? Ei tule. Paitsi jo. Näin. Suomella on ollut kyllähän Suomen hävinnyt kaikki pelit. Tänäänkin oli, Suomi oli Kanadaa vastaan, niin Suomi voitti Kanadan. Se oli kyllä hyvä peli. Olli Jokinen. Vai Jussi Jokinen, eikä Olli Jokinen, anteeksi. Minä täällä vähän. Oi, Suomi tekee maalin 1-0 Italiaa vastaan. Oi. Ja sen iskee Mikael Granlund. Katsokaa, miten poika venyttää ja sieltä tulee. Ja suomalainen vielä kampittaa italialaisen sitä. Nanna. Hyvä nikke, juuri noin. Suomi johtaa 1-0 Italiaa. Olisiko se...
Mutta Suomi pitää pintansa näissä keikkereissä. Jäähy. Kenelle se nyt on tulos? Italian ylivoima. No niin. Mitä Suomi ottaa takaisin taas jäähy? Mistäköhän tällä kertaa? Maalivahdin häirinnästä. No niin. Jussi Jokinen, maalivahdin häirintä. Italialla on ylivoima. Voi voi. Mutta tämä meidän maalivahtimme pystyy sinne, ettei Italia tee ylivoimamaalia. Turha yrittää, kyllä se Raskisen torjuu. En ainakin täällä studiossa uskomme ja näemmehän me täällä kentällä tapahtuvan Suomi. Ai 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 ai. Suomi, Italia tasoittaa yhteen ylivoimalla. Voi voi. Ja siellä Jussi Jokinen noituu. Joku Kimala Fini tuli sinne. Yksi tilanne. Tästä alkaa Suomen kirkas ja haikaileva norsu. Norsu, kun siis nousu, piti sanomani. Täällä ollaan kaikki valmiita. Italia ei saa tehdä toista maalia. Paitsio. Joku Suomen pelaaja on paitsiossa. Määttä. Paitsio, perkele. Olli Jokinen vai Jussi Jokinen, kumpi se nyt oli? Suomi on kyllä hyvin voittanut noita aloituksia. Siis ei siinä Suomea voi voittaa, mutta Italia tulee vahvasti sieltä. Nyt on Suomi voittakaa ihan. Katsokaa mitä kävi, jos näyttää uusina. Huh. Tuosta olisi pitänyt tulla kyllä jäähy, katsokaa. Oi ai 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 ai. Mutta ei se tosta, mutta ai vähän on. Onko Italian pojalla ilmat pellolla, kun tuli niin? Mutta siitä se Suomi. No niin. Ja olikohan tuo ihan järkevä ratkaisu. Oi, Suomi tekee maalin 2-1. Wow. Nyt se Suomen poika, mitä se tätä? Olli Jokinen tasakenttä, ei syötä. Ja katsokaa mitä Olli Jokinen tekee. Katsokaa mitä Olli Jokinen tekee. Sieltä maali. Ja niin näin! Oi, mikä hienoa, Olli Jokinen! Nyt ei kuulkaas. Voi hemmetin. Nyt kun Suomi pääsisi vähän posorin ja ei olisi jäähyaitoissa koko. Ja Italia tasoittaa passionin hedelmän. Eihän tätä kerkeä kauan kulumaan, kun Italia tasoittaa. Katsokaa, näin. Italialla on kiekko. Italialla on hyvä karvaus. Tai siis hyvä kiekko hallinta tulee, kun 3-0, ei 3-2, ei tule.
Paitsi joo. Kimmo Timonen on siinä. Pitkä pillu. Eiku pitkä kiekko piti sanoa, niin eikä pitkä pillu. Parissa pelissä Suomella on taas pitkä kiekko. No eipä olekaan. Mutta Suomi tulee sieltä niin röyhkeästi. Italia vastaan jäi se paitsi jo. Ei tullut paitsi jo. Ja siellä kaavataan jo italialaista kumoon. Ai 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 ai, 3-2. Onko täällä asetukset Hornan? Miksi on välinpitämätön? En ymmärrä, en sitä alkuunkaan. Suomella meni niin hyvin, mutta Italia meni jo 3-2 johtoon. Mutta uskommehan myö, että Suomi... No voi hito Italia. Nyt ei saa tulla 4-2. Kyllä Suomen pitäisi... Ai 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 ai. 4-2, mitä minä sanon? Kostautuuko tämä nyt, kun Suomella on yksi pelaaja pois? Mutta Suomi on aika hyvin voittanut sitä. Hei, ei pitkää helvetti. Onko Jalonen antanut hyvät ohjeet Suomelle?
No eipä tullut Suomelle tosta kampitta. On kyllä tapahtunut tässä ekas eräs vaikka vallan mitä. Ja Suomen pojat sikailevat täällä. Tuomarit ovat niin lähellä, mutta eivät he onneksi näjee. Paitsi jo. Huhhuh, mikä peli. Katsokee nyt, kun ukkoja lentää sieltä ja täältä, mutta ei jäähyjä onneksi. Yksi jäähy tähän. Tähän erään. Ai, 5-1-2. Minä olen luullut, että Suomi tämän voittaa, mutta tämäkin Italian. Suomihan tässä... Oi, 3-5. Suomi tekee kyllä täällä kuule voittomaa. Jussi Jokinen! Oi, katsokaa Jussi Jokista, katsokaa, oi. Ja Italian maalivahti ei sanonut mitään. Samanlaista höyryä jo, Jussi. Paitsi jo perkele. Neljä, 5. Suomi tulee. Suomen pojat osaavat tämän pelin. Suomi alkaa ottaa kiinni. Sami Vatanen ja Leo Komarov. Katsokaa mitä herkkua. Anna. Leijonat ovat hyvin pelissä mukana vielä. Mutta kuinkahan kauan? Toivottavasti kauan. Nyt Suomen pojat pysykää hereillä. Minäkään ekällä pauvolla mä en vaan poistamassa lasit, kun täällä hyvä, että näkee jotain. Italy's recoiling here.
Tai en minä tiedä, käykö minä puhistamassa laseilussa. Kyllä nämä lasit kestävät tämän pelin ainakin. Ai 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 ai! Kuusi neljä. Jaha, no niin, toinen tappelu tähän. Jaha, Suomi voitti tämänkin tappelun. Mistä tämä tappelu muuten sai alkusa? Maalivahdin häirinnästä tietysti. No niinpä, no niin. Ai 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 ai. No siitähän se lähti. Ei tarvitse yhden kerran lyö, niin italialainen lähtee jo. Siellä Marco Azzaroni. Toinen ulosajo jo tässä. Toivottavasti Suomi ei... Oi hitto! Ai se olikin perjantain paitsi. No. Ei ihan. Me mennä italialaiselta. Oi, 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 viiteen kuuteen. Suomi tulee sieltä. Oi, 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 viisi, kuusi. Petri Kontiola tekee maalin. Oi, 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 oi. Nar, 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 nar. Katsokaa ja ihmetelkää. Oi, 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 oi. Petri Kontiola. Konna Kontiola. 30. Ja nytten Suomi vielä tasoitus tähän pelin loppuun, niin ei, ei pitkää, kiitos. Noniin. Ei pitkää Kontiola. Perhana. Tätä saa Suomi tehdä kuin muuta kuin pitkiä. Siellä on Jukka Jalonen katsomassa poikkeita, mitä te touhua. No niin, ja Italia voittaa aloituksen. Ja erätauolle mennään. Erätauko. Kommentit saa enemmän maalipaikan rakentaa pelin hyökkäykset. Tuossa on käyttää maalipaikat tehokkaasti pohjusta
Mutta meillähän on maalipaikkoja täällä tehokkaasti. Jos haluatko katsoa koko kohti, niin tässä on maali. Suomen 5-6 maali. Taklaus. Tässä ai. No ei tuu niin. Italian laukaus. Suomen taklaus. Suomen laukaus. Suomen taklaus. Ai. Siellä. 6-4 maali. Suomen taklaus, noin. Suomen maali. Suomen maali, Olli Jokinen siihen heti perään. Noin. Italian maali, näin. Italian laukaus, näin. Suomen taklaus. Ajoi, miten ruman takli. Nämäkin kannattaa katsoa. Ai saakeli. Tuomo ruutu taklaa. Suomen taklaus. Suomen laukaus. Oli määttä takla, ai, siellä niin. Syötä niin, laukauksia, Italian maali. Italian maali. Suomen taklaus. Ai. Suomen taklaus. Tässä näitä Suomen taklauksia. Tää kaikkea se Suomen poika on taas toheloinut, kun ai, siellä lähtee jo ja ilmalento. Mennään toiseen erään. Italia johtaa 6-5. Suomi tekee hyvin aloituksen. Mutta sitten. Siellä suomalaiset vähän. Jaha.
Kolmas ulosajo. Tuomo Ruutu lähti nyt. Mistä tämä johtuu? No just näin. Suomalainen vähän käy Italiasta koukkaamassa, niin siitä se lähti. Ei Italia saa enää maan. Vaikka Suomella menee taas pirun huonosti. Italia voittaa aloituksen, mutta sitten Suomi käy hakemassa pippelipaitsia. Siellä on Italian miehellä maskikin ihan mullin mallin, tai se on suojana. Nyt Suomen pojan pitäisi olla vähän rauhallisemmin. Tähän erään. Seitsemän viisi. Suomelle ylivoimaa. Lalalalala. No mitä se italialainen nyt teki? No maalivahin häirintä, kyllä. Nyt on Italialla ihan, nyt on Suomelle ylivoimaa kerrankin. Eiköhän aloituksen jälkeen tästä tehdä muualle. Italia on kyllä vahva, mutta Suomihan ei anna periksi. Finland's got a defensive zone win.
can. He won't avoid something for doing that. Biestrand. No mikä nyt on, kun Suomi... Oho! Biestrandilläkin on silmä mustana. No just! Italiainen suuttu, kun suomalainen menee vahingossa maalivahin häirintään. Selvä. Siitä tulee tappelu. Ei ole ikinä käynyt tälläin. Suomi on sanonut, no niin. Toivottavasti ei viimeisessä eräs tapahdu mitään dramaattista. Tällähän tässähän pelissä on tunteet kuumennut. Että näin. On Suomella kyllä... Mutta Italia on kyllä vahva. Suomi ainakin selvisi ylivoimasta. Ja voi hitto! Nyt Suomi tekee maali. Se oli tolppaan kilahti se laukaisu. Ei Kimmo Timonen lähde tappelemaan. Kyllä nyt Italia on vahvoillaan. Mutta Suomi... Miten Suomi kestää? Jäähy, mistä syystä? Nyt kyllä tunteet kuumenevat tässä pelissä. Väkivaltaisuus, aha. Olli Määttä. Olli Määttäjämmä. Olisiko Olli Määttä halunnut lähteä pihalle?
what develops. It's dumped in. Picks it up in his own end. Tuu kerrasta. Todetaan kolmesta. No on se tuu kerrasta jotenkin te pelannut. Tänne on teelun. Kahdeksan viisi. Italia on vahva. Ei tässä voi muuta sanoa. Ai, 9-5. Yhdeksän viisi. Mutta nyt pitäisi kyllä Suomenkin saada maaleja. Ei pitkiä, ei kiekkoja. Ei kyllä nyt Suomella kulje. No mikä nyt on, voi lähetä pappale? Kovat kontaktit pitää olla pelityylissä, ei siitä muuta. No niin. Oi, Suomi tekee 6-9 heti aloituksesta. Oi. Sami Salo. Wow. Katsokaa Sami Saloa, oi. Italian maalivahti, ei. Suomi tekee hyvin, Suomi on voittanut kaikki aloitukset. Italia on niin huono aloittamaan, ettei paremmasta väliä. Jaha, nyt jatko Immonelle, no niin, täällä vaan maalivahti ja Jarkko Immonen hermostuu, tai siis Italian maalivahti hermostuu suomalaiselle, kun siinä. Miten tuo vittu torpassa, siinä oli tommonen suumaski tai mikä tommonen visis.
Suomi ei pysynyt oikein hereillä tässä aloituksessa, mutta ei se mitään. Tämmöistä voi paljon sattua. Mikä on suomalaiselle ihan... En minä ihan tuota... Siellä. Se on kyllä... harvinaista herkkua Suomelle. Nyt Suomi maali. No ei ihan. Kymmenen kuusi. Moi voi. Yksi toista kuusi. Onko Tuukka Raski jo niin väsynyt, et se ei enää jaksa olla maalilla? Huomenna ehkä tulee jääkiekko-ottelu. En tiedä, se oleeko minä sitten liigan puolella. Ollaan pelattu niin paljon tätä monta jäähyä tässä nyt on tullut Suomelle. Yksi, kaksi, kolme, yksi, kolme, neljä, yksi, kaksi, kolme, neljä, viis, kuus, seitsemän. Suomella on 7 jäähyä yhteensä. Italialla on 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja Italialla ja Suomella on saman verran jäähyjä yhteensä. Ei mihin siellä. Kiitos, sanoo Suomen poika ja lähtee sieltä ottamaan kiekkoa, mutta sen hän kampastuu sieltä tolppaan. No. Se oli. No Suomi ei nyt taas. Italia kun ei. Ai. Kohta on toinen erä loppuun. Italia johtaa 11-6. Pystyykö Suomi enää tästä tekemään mitään? Se näkee viimeisessä erässä. No siellä oli kyllä loukkaantumisen. Ja siellä Saksan, eiku Italian. Ai, Italian pelaaja loukkaantui. Italian pelaaja loukkaantui. Ai. No se oli kyllä Italialle. Ei ihan suora voi passi. Niin edelleen. No siinä käy. Mennään tämän pelin ohi, pelin jälkeen. Viimeiseen erään lähdetään. Italian johtaessa 12-6. Tässäkin erässä voi sattua, mutta nyt ei Suomen. Suomi ei. No kyllähän se Suomi sen teki, vaikka sitä kiellettiin tekemään. No niin, Italia tulee sieltä, tuleeko se 13-6 maali, ei tullut turaski torjunta. No siellä Italia yrittää selittää tuomarille jotain, mutta. Tuomarithan eivät niin sanotusti aina kuuntele pelaajia. No
Määttä, Olli Määttä. Että näin. En kyllä ymmärrä yhtään miksi. Siitä ei tullut onneksi Suomelle mitään jäähyä, kun Italian pelaaja loukkaantui. Ei silloin ole meillä kyllä mitään mahdollisuuksia saada mitään loukkaantumisia. Ai, 13. Mitä? Eikö mukaan ollut maali? Minun mielestä oli ihan selvä maali. Jatketaan. Joo, kyllä, kypärä temppu. 13-6. 13-6, se piti vielä mennä tarkistamaan. Et tekikö Italia sen kyllä. Mutta tuomari on tuomari. Ei siinä minun mielestäni mitään kyseenalaista ollut. Alkaako Suomella palaamaan jo pinna? No häviöllä. No nähtävästi alkaa. Tässä ei ole Blexia vielä hajonnut. 14-0. 14-6, anteeksi. Tota ei tarvitsisi mennä tarkistamaan. Se oli maali. Sanoko Suomen Suomen pojat tuomarit mitä vaan. Laukauksia 18, Suomella 2. No just. Nyt ei ole kyllä. No Italia, jossa Suomi ei ole päässyt laukomaan. Johtuisiko siitä? Siinä oli Jussi Vatanen.
working. Italy's job on the forecheck has been tremendous. Gives it away and gets it back. And the blue line. In the kick save, outstanding. Cut through the neutral zone, turned aside off the pad. Through the neutral zone. Hey, hurrah, baby. Picks it up in his own end. Take it up the middle. Italy's recoiling here. And the linesmen were watching very carefully. That is an offside. Finland's got that one. Thrown in. Finland's going to begin the quick road back. Ai, Suomi tekee maalin! 7-14! Wow, kuka kohtaa? Petri Kontiola tekee tässä 5 pisteen syötöstä maalin. Katsokaa tätä! Ai, siinä ei voi tuomari mitään sanoa. Se on maalissa se kiekko. Oi. Huhhuh. Tästä minulla tulee kollega tähän sunnuntaina selostuskaveriksi, niin katsotaan mitä siitä tulee. Tuleeko maali? Suomi tekee, ei tehnytkään 8-14-8. Onko tämä sitä mitä pitäisikin, onko? Eipä ole. Siellä käydään vähän tuomaria tervehtimään, kun siis maalivahtia nyt on Suomella hyvä päivä. Nyt on Suomella. Nyt minähän tässä voisin alkaa jo tässä pikkuhiljaa jo. Pelaajia kaatuilee omia aikoja siellä. Italia ei tee saa maalia, kun Raski on siellä. Paitsi joo. Ei ihan. Tuleeko tästä Suomelle maali? Ei tule maalia. Siellä. Pitäisi kyllä nyt sanoa kohta Antero Mertarannan tyylin, että ihanaa leijonat, raalun sieltä tulee. Mites minä nyt en rupesin sitä peliä tässä selostamaan, kun täällä sattuu ja tapahtuu, niin paljon Raski torjuu. Ei ole muuten tässä, ai, 15-7, juuri kun rupeaa tässä kehumaan, että juuri, katsokaa mitä hölmöyksiä suomalainen tekee, ei edes tee mitään, se vaan antaa mennä sinne, 15-7, mitä minä sanon, Suomi on lyöty. Suomi ei enää voita tätä peliä, ei tule voittamaan. Aluksi näyttää siltä, mutta sitten täällä on kauheata sählinkiä. Sieltä tulee
tekeekö maalin, ei tee. Ei se tee. Suomi yrittää, Suomi poika tekee, ei tee maalia. Suomi tekee, ai. Siinä oli kunnon, siinä oli, mutta ei. Kauhea ryysis on siellä taas. Mutta Suomi tekee. Mitä Suomi tekee? Mitä Suomi tekee? Menee laitaan. Sieltä tulee kunnolla rytinää. Ekana kampata Italian pelaaja kumoon. Ja sieltä maalia. Ja taas. Ai. Ja Italian maalivahti torjuu. Huhhuh. On tässä ollut kyllä. Tässä erässä Italia voi taloutuksen Suomi sieltä. Tekee maali. Ei teekään Italia yritä nyt. Italia tulee vasta hyökkäykseen. Italia tekee, Raski torjuu. Halatiset, ai, nyt pitää Suomen tehdä jotain. Onko suomalaiskuviot kunnossa? Ei taida olla. Suomen pojat ovat niin heppoisessa kunnossa, että en tiedä miten päin he ovat. En tiedä minäkään, Suomi. Ai, tuleeko pitkä, kerkeekö Suomi sen? Hyvä Suomi. Ei helvata. Ei siitäkään tule mitään. Huhhuh, mitään selostusta tää nyt ei käydään. Kamppailua Suomen välillä, Suomi on tehnyt. Ei perhana. Italian maalivahti torjuu kaikki. Vaikka Suomi tekee mitä, niin ei. Ja sieltä tulee, ei tule, tuleeko jäähy? Ei tule jäähyä, Suomelle, huhhuh. Tämä on peli. Tätä Namitskukkelia kannattaakin ruveta seuraamaan. Huhhuh. Siis mitä tämä tarkoittaa? Siis mitä täällä kentällä tapahtuu? En ole elässäni nähnyt näin hyvää Suomen peliä, tai siis hyvä. Miten se nyt oppaa? Kyllä Suomen pojat yrittävät Italialta saada peliä, kiekkoa pois siellä kampataan ihan omia aikoja Italian päähän. Ei ole enää peli aikaa paljon jäljellä. Kameran välyt, valot välkkyvät katsomossa. Onneksi ei ole tullut tappeluita tässä erässä. Ai. 16-7. Mites me nyt suupannaan, kun 16-7 on peli? Miten me tässä... Suomi yrittää tehdä kyllä lisää maaleja, mutta kun Italia tulee sieltä niin pirusti vastaan, että ei Suomi kerkiä. Ja siellä paitsio. Italia ottaa kyllä kovan vauhdin. Emme me voi tällekään yhtään mitään. Ai. 17-7. Nyt on Suomi häviöllä. Mario kova. Kypärätemppu, katsokaa. Ai. Pitäisikö? Mutta se on nyt, Suomi on kyllä lyöty. Olli Jokinen tulee sieltä pamauta maalin, ei pamautakaan.
siellä aloitusta, mutta kun Italian maalivahti torjui. Mario Cavallo. Ei me mitään Mario Cavalloa ruveta katsomaan, hyi. Jos olisi huomenna me voimme ottaa vaikka NHL, siis liigaa. Ja sieltä tuo noin. Ja maalivahdin yli. Ei, tästä ei onneksi tule jäähyä. Onneksi ei tästä tule jäähyä. Huhhuh. Mutta Suomi on lyöty. Italia on voittaa tämän pelin. Tästä kun ei ole enää epäilystäkään. Kuka voittaa ja kenet? Suomi kyllä yrittää saada 8. maalia, mutta ei saa. Tämähän voi päättyä vaikka, voi hitto, miksi Suomi. No niin. Nyt Suomi 8. maali siitä. Ei hyvä päivä. Italia tulee kyllä niin voimalla, että tästä voi tulla 18. maali Italialle. Tai ettei kun Suomi purkaa. Suomi selvittää asian. Huhhuh. Suomen pojat ovat ihan tillin tallin tömps. Tällä kentällä. Mutta onneksi erä loppuu kohta. Viimeinen peliminuutti lähti juuri käyntiin ja siellä Komarovilla palo pinna melkein. Mutta Suomi on lyöty. Suomi on lyöty. Ei ole enää Suomella mitään mahdollisuuksia tähän. Ei ole. Katsokaa nyt vaikka. Katsokaa nyt sieltä. Sieltä tulee Italian viimeinen maali. Se on viimeinen. Italia laittaa kiekon reppuun. Niinhän minä sanoin. 18-7. 18-7. Mutta. Minä olen täällä. Italia voittaa 18-7. Suomen. Kolme tähteä. Italiasta. Että näin.